Sinne meni. Ei saatana, pitääkö mun alustaa sitä? No ei onneksi tarvi. Hyvä. Kiitos pelin kehittäjät. Kiitos. Ai niin, mulla on se syöksiisku. Sen takia se näyttää tuommoista valkoista rintaa. Aika vähän sitä on tullut vaan käytettyä. Pitääköhän tässä nyt vaan taistella loppuun asti. Ui saatana. Leiju. Easy now, easy. Very good assistant. Saatara. Missä se piirrettynä? Se on siinä. Yes. No niin. Yksi pihu enää. No niin, heitähän tänne niitä. Ha.
saatana. Todella paha tilanne. Me tullaan nyt. Only.